jokaisella on Sinclair. Sitten Nenonen palloa. Nenonen. Nenonen edestä Nenonen korkea kaukaa. Heinä syöksyy sinne. Nyt on Hollilla aukea tila. Lopetaan hyvin. Uusi sekoittua heittokelussa ratkaisu on tultava Juonenonen heitto ilmaisekin. Loistava syöttö Watsonille ja Watson pelaa siihen pallon Heinoselle. Heinonen kääntyy loistavasti sieltä. Toinen ratkaisu on pian tultava, mikäli hän haluaa. Tasan aikaisessa nousta. Lähtee haastamaan. Väkivahva Watson tulee. Austin Dufault. Paskalla harautuksia vaikeasta paikasta Sinclairilta heitto. Pallo Heinoselle. Heinonen sitten Nikkari lähtee ajamaan sieltä. Nostaa kaksi pistettä hyökkäys. Watson. Jatko. Eva kolme pistettä anteeksi. 33-32, mutta sieltä hyvin pelattu Nenoselta. Aukkojärvi 30 heitto jää. Nenonen kahden pisteen heitto sen Nikkariselle. Nikkarinen mitä tekee. Lähtee kiertämään. Hakee oma ratkaisun. No Heinonen. Pohon ohjeita. Nyt sitten Seagulls. Valmennusryhmästä. Aukkojärvi. Nikkarinen. Sieltä hyvin puolustaa. Nyt tulee Sinclair kuitenkin. Brä. Sieltä launasta lähtee sitten Hännisen heitto. Tuolemaan vielä entistä huonompi. Löytyy jostain. Nyt on Nikkarisella heittopaikka. Kahden pisteen heitto ilma menee ohi. Lindbom-pommi levypallon tulee nostaa kaksi pistettä. Kaamaan vielä tuohon. Nyt on Watson ja Conley. Hyökkäyksessä Watson. Nyt Sinclairilta oikeastaan toinen tämmönen vähän huolimaton. Mutta sitten tulee blok. Sinclair. Kahden pisteen korkea heitto. Todella kauni. Järvi. Kolme pisteen heitto. Loistava syöttö. Tää pysyä housuissaan. Watson. Sinclair. Kahden pisteen. Järvi tulee nostaa kaksi pistettä. Loistava pokki, mutta